Reikäläinen löysi tällaisen videon tässä. Haistakaa paska. Ei mulla muuta tähän aamuun, että haistakaa oikein iso paska. Perkele! Saatana! Vittu, tää ei onnistu, saatana! Tällaista. Näin. En tiedä mistä johtuu, mistä nää on mennyt rikki. Mitään näytöllä ei tapahdu. Voi, kyllä nyt vituttaa, mutta ei voi mitään, sellaista se elämä on. Joskus laitteet menee paskaksi, joskus ei mene paskaksi. Kohta yksi. Eli saan huomenna tietokoneen huollosta. Se on hyvä asia, mutta jos mä pystyn asentamaan Steamin siihen, niin ainoastaan asennan edittiohjelman siihen. Mitään muuta mä en asenna. En asenna CSGOta, en mitään muuta peliä muuta kuin edittiohjelma, ei CSGO Global Office, eli se on sitten ihan turha kysellä. Tuu pelaan CS, kun mä en sitä asenna. Ohjelma, ei CSGO Global Office, eli ei näin.